Terve, se olisi Jusu täällä taas. Tänään me mennään Santun kanssa viettämään hauskaa viikonloppua, puuhaillaan jotain omaa. Mutta ennen kuin me mennään itse videolle, kiitos kaikille, jotka siinä viime videossa painoi sitä superkiitos-nappia. Tosiaan kiitos Samppa8968, Ransus. Sen nimi oli pelkkä Ransus, mä en tiedä miksi jotenkin odotin, että siinä olisi numeroita, mutta se oli pelkkä Ransus. Oskuts44, Tuksu, Kommarilai, Juujo67, Jutku10, Esikammio, Jereliukas7556 ja Bossmaksi. Oikeesti suuret kiitokset superkiitoksista. Tommonen joku 2 euron superkiitos, sekin maksaa niin kuin monta sataa niin kuin katselukertaa. Suuret kiitokset kaikille. No niin, tässä me nyt ollaan Santun kanssa. Kuvasin vaikka ja mitä klippiä, mut vittu, mä en tiedä mikä vitun juttu sen yhden kerran, kun mä en tarkistanut, että mikit toimii, ne ei toimi. Tää on toiminut niin pitkään ihan täydellisesti, että mä en jaksanut tsekkaa, ja nyt se ei enää sit vaan vittu rekordannut ollenkaan ääntä koko vitun aamun klipeistä. Et ei kai muuta, onko sulla jotain sanottavaa Santtu tähän? Ei kai mitään ihmeellistä, mulla on kaljaa täällä mukana, mutta mä vien ne jääkaappiin varmaan takaisin kämpille. Täällä me Santun kanssa livestriimataan, vähän Santun kanssa livestriimii. Joo. Livestriimiukko. No niin, me täällä striimataan, mä oon näppäimistä Santtu on hiiri. Nyt mennään. Oikealta tulee. Toinen suunta, selkä. Noni, Santtu White, let's fucking go! Santun persen näkyy melkein. Noni, me ollaan nyt tässä livestriimailtu Santun kanssa. Ja nyt me lähdetään tosiaan tonne Valkeakoskelle. Käydään jossain syömässä, käydään vähän saunomassa. Ja sitten Santtu jää kotion nukkumaan ja meitsi tulee tänne viemään Bolavin iltalenkillä. On se vittu. Oli varmaan sensuroitavaa. On se komea ukko, saatana. Sä joudut nyt jäämään tänne hetkeksi. Nyt me ollaan menossa Santun kanssa Valkeakoskelle. Mennään sinne niin johonkin pizzeriaan varmaan syömään ja silleen. Täällä meillä on tää Fiesta. Tää on ihan vitun rallivehe. Mä tein niin, että laitettiin tonne semmonen Bluetooth-juttu tonne auksipaskaan kiinni, niin nyt voi kuunnella Bluetoothia. Se on tuolla radion takana, niin tää on oikeesti vitu hurja rallipeli nytte. Ikävä jättää Olavi tonne, mutta se ei tykkää yhtään olla autossa. Niin ehkä sen on kivempi olla tuolla mun kämpillä sen pari tuntia, mitä meillä tässä menee, kun käydään syömässä ja saunassa ja tolleen. Mut joo. Nyt me ollaan menossa Santun kanssa tästä kohta saunaa. Mitä se Santtu sanoo? Joo. Kattokaas. Meidän marsutyttöjä. Vinku. Ihan vitun vanha. Ihan vitun vanha marsu. Siellä se chillaa ja sit tuolla on Hile 3V. Just mä olisin, niin kun mä just tulin tähän silleen, että jes, nyt ne on ulkona häkistä, että ne esittäytyy, mutta ei ne sitten esittäytynytkään. No niin, nyt me mennään saunaan. Mennään tänne näin Santunkaa. En nyt ota kameraa tänne, tää maksaa liikaa. Puhelimen mä aina otan vittu saunaan, mä en tiedä. Kommentoikaa alas, otatteko te puhelimen saunaan, et joo, se on, yhden kerran se on niinku ylikuumentunut, mut muuten se on ollut ihan fine. Ja sitten mulla on pari kertaa mennyt kameran sinne alle kosteutta, mut nekin on lähtenyt pois. Et ei niinku mitään hätää. Kyllä voi puhelinta käyttää saunassa, se sanoo sitten, jos se ylikuumenee. No niin, kello on 19.14, lähden tästä himaan. Santtu jäi tänne nukkuun omaan sänkyyn. Meen iltalenkittelee Olavia ja Santun kanssa jatketaan sitten huomenna. On se vittu siistii täällä. Mä oon ajanut tän tänään jo. Tää on nyt 3. kerta, kun mä ajan tätä vitun Lempäälän tietä. Hauska fakta. Monde on huiputettu tässä, meni 220. Tai okei, saat olla vähän jotain vaille, mä en ite kattonut sitä GPS:ää, kun mä olin kuskina, mutta... No niin, nyt täällä me ollaan himassa, mennään katteleen Olavia. Santtu vittu selitti, että sen ex-muija oli sillä oli lapsi jonkun toisen äijän kanssa ja se ei kertonut sitä. Et se on hyvä tietää, että vammaisilla on ihan samat ongelmat kuin meillä kaikilla muilla, että ne ei ole immuuneita niille naisille ja naisten metkuille vittu. No moi! No moi! Mennäänkö Olavi iltalenksulle? Mennäänkö? Olisiko se iltalenksupenksun aika? Taitaa olla. Kattokaa kuin helvetin iloinen koira, kun ollaan menossa lenkille. Mikähän siellä on? Mikä siellä lattialla oli? Häh?
kelasin, että kuotaan vähän mettäkonttaa Bolavin kanssa, mutta eihän täällä vittu näe yhtään mitään. Hyvää huomenta lapsukaiset, kello on 9.51. Sellainen vitun läppä juttu, meitsi on lähdössä tossa puolen tunnin päästä about Kylmäkosken vankilaan. En siis vangiks, ei vielä, oon menossa moikkaan kaveria sinne, joka on siellä ilmeisesti vähän pidemmän aikaa. Se on näkynyt näillä videoillakin, voitte arvailla kuka vittu se on, mutta mennään arsinkaan moikkaan sitä ja tyli järkit tulee. Tässä on aamukahvit juotu ja Olavi on viety aamulenkille ja kuin vitun komea koira. Kattokaa tätä äijää. Täällä me mennään nytte kohti Kylmäkosken vankilaa. Let's fucking go! Mä ajan tästä nyt koskiin. Ja sitten mennään arsin kyydillä tonne Kylmäkosken vankilaan ja sitten mä palaan siitä koski ja mennään Santunkaa puuhailemaan jotain varmaan livestriimaa. Kattokaa, nyt tää on vaihteen vaihtokämpi. Oi, siitä vähän. Oi, pysähtyykö? Ei, huollaan. Arsi, mihin me ollaan menossa? Kylmäkosken vankilaan. Ai että, mitä me tehdään siellä? Mennään tapaamaan meidän yläastekaveria Horsmista. Ai että, vitu jees. Mitä siellä lukee? Ilman lupaa kielletty. Kiellon rikkomisesta voidaan tuomita sakkoa. Vankilalla on oikeus tarkastaa vankila-alueella liikkuvat henkilöt ja ajoneuvot. Vähän jännittää. Ei jännitä yhtään. Siellä se on. Ja siellä on aidat. Kyllä mä tosta yli kiipeisin. Näytän, mä voin kuvata. Ok. Kiipeen tosta yli, siellä on vartija. Mitäs sä tänne tulit? Joo, mulla on toi vierailu sovittu. Mä en löytänyt tota porttia, niin mä tulin tästä sisään. Tässä on arsihalli, mut kelakkaa. Meille sanottiin, tai mitä siellä luki vittu netissä, että saapukaa paikalle vankilaan 11-14.40. Joo, sovittiin, että tullaan joskus 11 paikkeilla. Vähän myöhästyin, saavuttiin mitä 11.40 tai jotain. Ja sit meille sanottiin, että ollaan tunti myöhässä. Et vittu, et Horsmist varmaan vituttaa, se on venannut siellä ihan vitun pitkään. Et me tullaan morottaan sitä ja sit me myöhästytään vielä. Jep, sponsoroikaa uusi turbo. Turbo ei enää sututu tuu. Vittu ei sano enää vittu mitään. On ne mersut hyviä, saatana. Tiedätkö kuin hankala mun oli saada täältä ne vitun talliin? Kun tää ei vittu nouse tuota kyynnypyliin. Totta, totta. Ilman turboa. Mä olin tossa vittu kaasupohjassa varmaan 2 minuuttia, että tää nousi. Mä mietin, että miten niin muka vittu vaikea. Tähän on ihan vitun tila, mutta jos ei se mene tosta yli, niin... Bemari ei ois kyllä kans menny, ois ottanut pohja kiinni. Ei oo kyllä tässäkään lähellä, että pohja ottais kiinni. Huhhuh. Oho. Ja tulee paineella. Jännityksellä odotetaan, miten mersun käy. Pääseekö? Oho! Eihän oo paha ees. Totta. No niin, meillä on täällä nyt itse Santtu kyydissä. Vähän meni noi aamupäivähommat ihan vituilleen ja vittu joudui herää vielä helvetin aikaisin jne. Mut me lähdetään nyt Santun kanssa tästä meille. Kun täti tosiaan lähtee täältä jonnekin keikalle, niin ei oo enää vahtimassa Santtua ja antamassa lääkkeitä. Niin Santtu tulee nyt sitten yökylään meille. Kirsti lähtee johonkin bubiin kuuntelee jotakin bändiä. Tällekin ymmärsi. Nyt tarvitaan... Ja sitten lähdetään Pirkkalaan, kun se sanoo range 40. Äsken oli 20, kun mä ajoin tähän pihaan. Se on tuplaantunut, kun auto oli pois päältä. No niin, täällä ne pötköttelee. Meitsin karvasempi ja vähemmän karvanen pikkuveli. Mitkä on Santun tunnelmat? Mitäs me täällä puuhaillaan? Ei mitään ihmeellistä. Mä pelailen tässä ja uunissa on pizzaa ja kohta tulee multa Wii-videotakin. Jep, Santtu pääsee vähän kuvailemaan. Se tuppaan ton Wiin tonne. Tonne noin, ja sitten täällä on Bolavi. Mitäs Bolavi mieltä on? Se on Olavi puhu. Ei se oo. Olavi ei kauheesti puhu. Olavi on aika hiljainen, et vähän se vinkuu, kun meitsi tulee himaa ja sitten tota... Jos sille oikein iso koira ärähtää, niin sit se saattaa murahtaa takaisin. Mutta ei se noita pikkukoiria ota huomioon, et jos se koira on alle 15 kiloa, niin Olavi ei vaan rehellisesti kiinnosta, jos se haukkuu tai murisee sille.
Eli siis Olavilla piti teettää pentuja, mutta se vietiin tietääkö semmoiseen eläinlääkärin tarkastukseen, missä tarkistetaan, että onko se semmoisessa kunnossa, että sillä voi teettää pentuja. Niin sillä oli, eikö se ollut toisessa silmässä silleen tosi alkava kaihi? Joo, synnynnäinen sellainen nuoren koiran kaihi. Niin. Ei vanhan koiran, vaan nuoren koiran kaihi. Juu, nuoren koiran kaihi. En tiedä tarkalleen ottaen mitä se meinaa, paitsi sitä, että sille ei saa teettää pentuja. Mutta muuten se oli kai hyvässä kunnossa, että ei ollut mitään noit muita villakoirien tyyppivikoja, että ei ollut mitään nivelongelmia tai mitään. Kai joku lonkka vähän, mutta muistaisin, että se ei ollut mitenkään silleen, että se olisi estänyt kuitenkaan. Aa, meinaako? Mä en muista. Kysy mut siltä. Ihan hyvähän se silleen on, että tiedättekö, vahditaan, ettei sairaalakoirilla tehdä niinku pentuja, ettei tuu tommosia geneettisiä vikoja ihan hirveesti. Mut on se aika surullista, että ei saada Olaveita lisää, koska Olavi on niin helvetin mukava koira. Istu, Olavi. Istu kunnolla. Sillä vähän noi etutassut luistaa. Ei saa oikein grippiä. Joo, no siinä käy välillä. Olavi ASMR. Vähän maisto. Miltä se Olavi maistu? Häh? No niin, nyt alkaa äijien viikonloppu olemaan ohi. Me tossa herättiin, Olavia on viety lenkille. On joutu aamukahveja ja semmoista ja näin, ja ton kohta tästä lähössä. Mitä mieltä Olavi? No mitä mieltä Santtu? No ei mitään ihmeellistä, ihan hauskahan tässä ollut. Tosiaan tähän videon loppuun me vastataan vielä Santun kanssa ihan muutamaan kysymykseen. Ja kyllä. Sitten Santtu lähtee tästä himaan. Katsotaan täällä on, paljonko kanoja mahtuu yhteen kaljatölkkiin? Kanan olomuodolla ei ole väliä, niiden pitää vain mahtua yhteen tölkkiin. Eli se pitäisi niinku muussata. Niin varmaan se olisi muussaamalla kaikista helpointa. Jep, mut mä sanoisin, että yksi kaljatölkki, sehän on 0,3 litraa vai mitä, se on semmonen pieni tölkki. Että mä laskisin semmosen puolen litran kaljan, että se on 2 olutta. Niin en kyllä vittu usko, että kana mahtuu niin pieneen tölkkiin. Ja ei varmaan mahu siihen puolen litrankaan tölkkiin, vaikka sen kuin muu sais. Niin. Mulla on vähän tämmönen fiilis. Olisiko Satakoos pessu Burger Kingissä Santun kanssa kaljalla? Se voisi olla, jos Burger Kingissä vielä myydään kaljaa. Selittikää se. Jos saisit valita, olisitko mieluummin mandariini vai appelsiini? No mandariinit on parempia. Mandariinit on kyllä parempia, se on ihan totta. Milloin juomapeliä hurhurinkaa? Paha sanoo, paha sanoo. Ottakaa mut siihen mukaan, mä oon hyvä juomapeleissä. Hurhur kuolee. Soita Arsille ja kysy, että milloin se ostaa uuden yön ritarin ja tekee siitä videon. No itseasiassa mun mielestä Arsilla on uusi yön ritari. Ainakin sillä oli vähän aikaa sitten. Tai siis ei edes uusi yön ritari, vaan se osti sen vanhan yön ritarin takaisin. Ja se yrittää korjaa sitä. Yön ritarin paluu. Jep. No joo, mutta ehkä tossa oli pari tämmöistä hyvää kysymystä, että tää video oli jo aika pitkä muutenkin. Meitsi ja Santtu ja Olavi varmaan kiittää ja kuittaa ja tavataan seuraavassa videossa. Joo, ei mullakaan tällä kertaa muuta, koska se olisi Santtu taas. Moi moi!